No niin, tervetuloa tähän meidän webinaariimme ja meillä on ilo kutsua tällä kertaa meidän puuhanaisemme varapuheenjohtaja Sirkka Kuula. Tavallisesti sinä olet tekniikassa ja taidat nytkin olla tekniikassa, mutta ennen kaikkea olet esittelemässä suomalaista viulukoulua. Itse kovasti odotan kuulla tätä kaikkea. Ja pitemmittä puheitta, niin ole hyvä ja vielä tervetuloa kaikille, jotka olette kuulolla. Ja niin kuin tiedätte, tämä myöskin nauhoitetaan, että tämä voisitte kuunnella myöhemmin myöskin äänittäin. Ole hyvä, Sirkka. Kiitos Päivit ja kiitos hallitus, kun pyysitte mut tähän todella mieluisaan tehtävään. Mä kyllä hirveästi tämä tekniikka jännittää. Mulla on semmoinen tunne, niin kuin esirippu aina vaihtuisi, kun mä siirryn tuonne video tai muualle, mutta sitten mä vaan vaihtelen sitä esirippua. Joo, alkaa tämä webinaari sillä, että mä soitan teille yhden teoksen, jonka te kaikki tunnette. Ja siinä ovat mukana vuonna 19 sillä hetkellä kaikki oppilaani Espoon musiikkiopistosta, siis osa ei tietenkään ole edes pääsykokein valittu, että siellä on kaikenlaisia oppilaita, mutta kaikki ovat aivan hurmaavia. Ja kuulette teoksen, joka on mun viulukoululle tyypillinen, että siellä on siis kaikenlaisia stemmoja. On vapaakielisemmoja ja on vaikeita stemmoja ja kaikkia siltä väliltä. Tässä soittaa mun oppilaiden lisäksi muutama entinen oppilas, joista tunnettekin varmasti ulkonäöltä ainakin entisen SIOn puheenjohtajan Heidi Mantereen ja tulevien Kotkanpäivien puuhanaisen Eija Vilki. Sitten siellä on mukana sen hetkisen kvartettini altistit ja sellistit. Sitten siellä on mukana omat lapseni, viulualtto ja viulusello ja kontrabasso ja jopa yhden oppilaan kitaristiveli. No niin, ja nyt minä tästä tämän asetan siihen moodiin, että se lähtee se musiikki liikkeelle. Nyt tuo Paulan kuva ei lähde pois tuosta. No ei lähde niin, mä oon pahoillani, mutta Mutta silloin ei lähde katsoa myöskään tämä share liikkeelle. No nyt. Lähtikö se? Joo. Okei, kiitos.
Aluksi 2 slogania. Suomalainen viulukoulu vie lapsen viulunsoiton ihastuttavaan maailmaan leikinomaisesti, kuitenkin niin, että soiva lopputulos voi aina olla kaunis. Ja toinen, viulukoulussa yhdistyvät hauskuus ja analyyttisyys, taito ja tieto sekä soittaminen ja musiikin ilmaisu. Punaisena lankana kulkee ajatus kuulemisesta ennen toteutusta. Suomalainen viulukoulu on myös tehtäväkirja ja värityskirja. Ihanteellisesti toivon, että lapset käyttäisivät vain lyijykyniä ja puuvärejä. Mielestäni niissä on samanlainen, samansukuinen kitka kuin jousen ja kielen välillä. Tavoitteena on, että sitä mukaan, kun laulua on soitettu, sen sivun kuvat väritetään ja niille piirretään, jotta lapsen eteneminen myös näkyy tässä värimaailmassa. Jokaisella viulukoulun sivulla ja näin jokaisella oppitunnilla esiintyy ainakin osa musiikin peruselementeistä, joita ovat tietysti rytmi, melodia, harmonia, dynamiikka, agogiikka, sointiväri ja muoto. Opettaminen suomalaisessa viulukoulussa sisältää nämä elementit niin itsestään selvästi, ettei niitä edes erikseen huomaa. Ne kuuluvat luontevasti viulunsoiton opetuksen arkipäivään. Suomalaisen viulukoulun kuviin päätyi luontevasti sen hetkinen oppilaani Olga Niemi, joka aloitti oppilaanani 4-vuotiaana ja jatkoi 12-vuotiaana Sibelius Akatemian nuorisokoulutukseen Päivyt Mellerin oppilaksi. Olga on innokas ja monipuolinen viulisti niin solistina, kamarimuusikkona kuin orkesterin jäsenenä tai konserttimestarinakin. Hän on voittanut muutamia viulukilpailuja ja palkittu useilla myös kamarimuusikkona ja säveltäjänä. Olgalla on oma YouTube-kanava osoitteessa @olganiemi. Minulla oli tuuria, kun tutustuin nykyiseen taiteen perusopetuksen opetussuunnitelmaan jo 10 vuotta aiemmin, sillä opetin musiikkia kansainvälisessä, mutta hyvin amerikkalaisessa koulussa. Siellä sain paljon koulutusta muun muassa ilmiöoppimisesta ja kokonaisvaltaisesta lapsen kasvun tuesta. Suomalaisessa viulukoulussa opetussuunnitelman tavoitteet toteutuvat esimerkiksi seuraavasti. Esittäminen ja ilmaisu. Viulukoulun ensimmäisen laulun nimi on Viulu soi, ja sen sanat kuuluvat näin. Viulu soi, kun jousi laulaa. Jokaisessa ensimmäisen vihkon laulussa on esitystapamerkintä. Ne ovat vaikkapa soivasti, innostuneesti, tunnelmallisesti, hämmästellen tai onnellisesti. Kaikissa ykkösviulun lauluissa on sanat, jotka koskettavat viulua soittavia lapsia. Esimerkiksi kuunnelkaa pientä viulun soittajaa tai haikeasti viulu soi, mut kaunis on sen ääni. Tällä laululla Kiekuva kukko kerron teille, miten jokainen laulu harjoitellaan. Nämä ovat näitä minun tekemiä metodisia lauluja. Sävellystyö ei ole kukassaan, mutta pianosäästykset on tehnyt
Jyrki Niskanen, ja ne ovat sitten hyvinkin rikkaat. Etenemme pienin askelin. Kun ensimmäisen kerran kielikuva tulee lapsen ohjelmistoon, opiskelemme sen sanat. Sitten vähitellen taputamme ne sanat. Sitten opiskelemme rytminimillä sanat, marssien. Sitten laitetaan viulu syliin ja näppäillään, tai pöydällekin voi laittaa. Ja sitten se laitetaan viulu olalle ja näppäillään ensin vasemmalla kädellä ja sitten oikealla kädellä. Ja kaikki tämä tapahtuu kaikilla kielillä. Tähän on mennyt aikaa ehkä tämän laulun ensimmäisestä kohtaamisesta ehkä 6 viikkoa tai 8 viikkoa, riippuu lapsesta. Ja lopulta tulee sitten kuninkuuslaji, eli jousella. Toisaalta laulut soitetaan ensin 1 kerran. Sitten kun lapsi kehittyy, otetaan kertaus mukaan. Taitojen karttuessa ehkä 4 kertaa, jopa 8 kertaa. Sitten siihen tulee vähitellen mukaan alku- ja välisoitot. Säestyksiä on aina monta jokaista laulua kohden, joten aina soitetaan niin monta säkeistöä sitä säestystä, kun lapsi soittaa laulua. Yksi merkittävimmistä opettajistani, professori Maria Vermes Unkarista, oli sitä mieltä, että lapsen tulisi aloittaa viulunsoiton opiskelu 3. asemasta. Niinpä näitä kaikkia lauluja, näitä metodilauluja soitamme myös sormilla siten, että laitamme vain 1 sormen. Opettaja etsii sen jostakin mukavasta paikasta, 3. asemasta yleensä. Ja sitten soitamme näitä myös huiluäänillä. Ja tästä nyt näytteenä teille pian 4,5-vuotiaan Ansan esitys. Tässä on mukana 6-vuotiaat saman ryhmän lapset, jotka soittaa näitä säästäviä ääniä, jotka olen ottanut mukaan orkesterivihkostani, jotta koko ryhmä saa soittaa yhdessä varsin erilaisin taidoin. Mennään takaisin näihin tavoitteisiin. Eli nyt aion kertoa teille, mitä missäkin viulukoulussa opitaan. Ykkösvihossa lapsi oppii viulunsoiton perusliikkeet. Hän oppii 3 ensimmäistä huiluääntä. Hän oppii monta rytmiä. Ja sen lisäksi hän oppii nuotit vapailla kielillä ja D-kielellä. Mutta erityisesti hän oppii monia kauniita lauluja.
Tässä vihkossa on 11 metodilaulua ja 2 kansanlaulua. Kakkosvihkossa lapsi oppii 3 ensimmäistä sormiryhmittelyä, mutta niin, että kerralla käytetään vain yhtä. Lapsi oppii käyttämään huiluääniä, oppii soittamaan asemissa korvakuulolta, säestämään soinnun perussävelillä, usein jopa vapailla kielillä. Stakkaaton ja portaaton sekä 2 ja 4 kaaret. Mutta ennen kaikkea 10 metodilaulua ja 57 kansanlaulua. Kolmosvihkossa lapsi oppii kaikki sormiryhmittelyt ja kurotuksen, sävellajit 3 etumerkkiin, asemissa soittamaan ja lukemaan ja asemanvaihdot 1.–4. asemiin. Lisää soittotekniikkaa ja vibraaton alkeita. Tässä vihkossa on 6 metodilaulua ja 69 kansanlaulua. Tässä on soitinuksia 3–4 viululle tai viuluryhmälle. Ja tämän taso etenee suunnilleen niin, että puolivälistä tätä vihkoa ollaan vanhan ykkösperuskurssin vaiheissa. Nyt soitan teille tästä vihkosta muutaman esimerkin. Kuuluiko se nyt? Kyllä. Kiitos. No niin, kuunteleminen. Oman ja muiden soittaminen on joka tuntista ryhmätunneilla sekä opettajan kanssa yksilötunneilla. Jokaiseen lauluun on pianosäästyksen lisäksi myös viulusäästys, jota voivat soittaa joko opettaja tai toiset oppilaat. Kaikki säästykset on erikseen niin, että ne voi soittaa kaikilla kielillä. Musiikin hahmottaminen alkaa heti soitinopintojen alussa, sillä opetan kaikki eteen tulevat musiikin merkinnät ja niiden käytöt sitä mukaan, kun vihko edistyy. Aina uuden vihkon alkaessa kaikki kerrataan, joten mukaan pääsee myös keskeltä vihkosarjaa. Musiikin hahmottamiseen olen tehnyt myös omat oppikirjat viululle, alttoviululle, kontrabassolle ja tekeillä on sellolle. Ne käsittävät musiikkiopistojen ykkös-PO:n musiikin hahmotuksen tiedot ja taidot omalle soittimelle integroituna.
Oppimaan oppiminen ja harjoittelu. Nyt tämä taas vähän hitaasti etenee. Noin. Tässä vihkossa on tällaisia harjoittelusivuja. Niitä on aina semmoinen vajaan 10 sivun jälkeen. Ja aina joka sivulla ensin kerrotaan, että miten harjoitellaan. Eli ensin lauletaan, taputetaan tai luetaan laulun nuotit tai rytmit, riippuen siitä, missä vaiheessa opintoja on. Asetetaan hieno viuluryhti sekä viulu- ja jousikäden otteet. Ja sen jälkeen soitetaan laulu. Eli tässä on ideana se, että ensin se laulu laitetaan mieleen, sitten pannaan viulu paikalleen ja sen jälkeen se soitetaan. Ja viiva merkitään laulun perään. Tässä on nyt hajotettuna 2 kuvaan tämä yksi sivu. Täällä on aina erikseen joku tämmöinen slogan, kuten tässä Emir 7 vuotta, soittamaan oppii soittamalla. Ja täällä on sitten aina jotain tämmöistä, kuten muista venytellä tai mikä on lempilausi tai jossakin on, että mitä isä ja äiti tykkää eniten kuunnella tai sellaisia. Ja tässä etenee tässä viulunkoulussa koko ajan rinta rinnan viulunsoiton taidot, nuotinluvun taidot ja ilmaisu. Tässä on nyt esimerkki yhdestä aukeamasta. Sen aukeaman oikean puolella yläsivulla oli se kiekuva kukko, joka äsken näitte. Ja sen oikean sivun alapuolella on tahtiviiva ja tahtiosoitus. Vasemmalla sivulla on otsikolla jousikäyttöä. Tämä piti nyt jakaa 3 kuvaan. Jousen käyttöönotto-ohjeita. Tällä tavalla. Ja tällä tavalla se näkyy sisällysluettelossa. Eli siellä on erikseen kerrottu, että tässä on musiikki vasemmassa reunassa sivunumeron jälkeen. Sitten on soittamisen taito ja sitten on musiikin teorian taito, että mitä missäkin kohdassa opitaan. Sitten menemme improvisointiin. Säveltäminen ja improvisointi. Tässä on semmoinen mun suosikkiesimerkki, miten lapset voi kokeilla viulunsoiton eri efektejä. Tuohon on pantu tuommoinen kuva aina silloin, kun tulee Piippolan vaarilaulussa jokin eläimen ääni, mutta me ollaan harjoiteltu se täältä. Eli me ollaan etsitty kaikenlaisia collegno, Bartok, pizzicato, ponticello, sul tasto, flautando, huiluääniä, glissandojä ja trillejä. Että mikä niistä muistuttaisi jotain eläinten ääntä. Ja sitten me soitetaan se niin, että aina kun tulee toi kuvake, niin silloin otetaan sen säkeistön ääni. Ja lapset voi olla eri vaiheessa, että jotkut soittaa ehkä vaan ne eläinten äänet, jotkut soittaa vaan ne laulut tai niin poispäin. Mutta viimeisessä säkeistössä sitten pannaan ne kaikki eläimen äänet. Ja tästä lapset on kyllä todella tykännyt tästä esimerkistä. Sitten tässä on muutamia sävellyksiä, joita mun oppilaat on tehnyt mun viulukouluun. Venla 7 vuotta teki kielten auringon, jossa hän sitten vaihtoi kieltä. Se oli hän aivan heureekka keksintö hänelle ja koko ryhmälle silloin. Ja sitten on Vilman, 7-vuotiaan Vilman, tätä laulua soittaa kissa viululla, koira alttoviululla ja heppasellolla. Sitä on myös kovasti soitettu. Ja tässä on sitten kakkosvihkosta Kimalainen, jonka on säveltänyt Eea. Siihen on äiti Eeva-Maija tehnyt hauskan pianosäästyksen. Ja niin kuin huomaatte, tämä liittyy löytöön huiluäänistä. Sitten mä oon itse tehnyt jonkin verran tämmöisiä jats-improvisaatioita viululle. Tämä on nyt esimerkki siitä, tämä on jouluvihkosta, mä oon sovittanut siis jouluyö, juhlayö viulusoololle. Siinä on 3 säkeistöä, ensimmäinen on ihan perinteinen ja toinen on semmoinen, missä on jo enemmän sointoja. Tämä on nyt se 3. säkeistö, johon mä oon laittanut näitä jats-sointuja.
Ja sillä tavalla teemaa en ole improvisoinut, mutta säestyksen olen improvisoinut. Kaikissa viulukoulun säestyksissä mä oon pitänyt 2 eri linjaa yllä. Toisaalta on semmoisia ihan tonika-dominantti 1-4-5 suhteisia säestyksiä, että lapsi oppii tämän meidän perinteisen tonaliteetin kansanlauluissa olevan. Ja sitten sitä on tietysti lisätty kansanlaulujen muuttuessa mollivoittosiksi tai vielä vaihtelevemmiksi viulukoulua edetessä. Mutta sitten näihin metodilauluihin Jyrki Niskanen on tehnyt erittäin vaihtelevia ja erityylisiä säestyksiä. Siellä on ihan hauskoja erilaisia komppeja ja sitten on jats-vaikutteisia ja sitten on semmoisia oikein romanttisia, vähän semmoisia superromanttisia sointuja joissakin ja hyvin vaihtelevaa se säestyksen musiikkikieli on. Ja sitten mä rupean kertomaan mun lempiaiheestani. Tämä on nyt ehdottomasti mun lempiaihe. Ja se on harjoittelu. Ja mä oon nyt tehnyt tähän 4. vihkoon. Mä oon tehnyt esimerkit, että miten mikäkin tai muutamat laulut harjoitellaan. Tämä mun esimerkkilaulu tässä 4. vihkossa on Toivo Kuulan Chanson sans parole. Ja tässä ensimmäisenä on esimerkki asemanvaihdoista. Mä oon jakanut kaikki asemanvaihdot koko laulusta eri kappaleisiin. Tässä on nyt se ensimmäinen kappale, eli samalla sormella ylös ja alas. Sitten on erikseen etsitty ne, missä on alemmasta ylempään tai ylemmästä alempaan. Ja sitten on myöskin portamento. Ja nämä asemanvaihdot aina harjoitellaan ensin, ennen kuin aloitetaan varsinainen Chanson sans parolesin harjoittelu. Toinen näyttö on juoksutuksista. Ensin, miten ne jaetaan lyhyihin. Ensin ilman kaaria, sitten 2 kaarilla ja niin poispäin. Niitä on kirjoitettu siihen ulos, että voi harjoitella sopivilla määrillä kaaria. Niitä voi tietysti lisätäkin, mutta tässä nyt on avattu muutamia. Sitten on harjoiteltu erikseen todella tärkeä asia, eli saapuminen sinne ylös. Eli viimeinen ääni, 2 viimeistä, 3 viimeistä ja niin poispäin. Ja lopulta sitten koko asteikko ja saapuminen sinne ylös. Ja sitten on vielä erikseen juoksutuksien harjoittelutapoja, erilaisia rytmejä, liikkeenohjausta, dynamiikkaa asemanvaihdoissa, asteikoissa tai sykkeen harjoittelua, varsinkin tässä kuulossa, missä vaihtuu se rytmi kesken kaiken. Tässä on esitellytkin siitä. Ja sitten tässä on 3. esimerkki fraseerauksesta. Eli tässä on nyt yllä se, mitä Toivo Kuula on siihen kirjoittanut, ja alapuolella se, miten mä opetan sen lapsille. Eli suunnat aina tässä kohdassa aina kohotahdilta 1 ja poispäin ja niin poispäin. Ja semmoinen hiipuva dynamiikka tässä kohdassa musiikkia. Eli tämä on jaettu näin niin kuin osiin, jotta sitten päästään harjoittelemaan sitä varsinaista Chanson sans parolesia. Ja tietenkin tavoitteena on se, että näitä samoja harjoitustapoja käytetään kaikissa muussakin musiikissa sitten jatkossa. Ja nyt mä palaan taas näkyville. Noin. Ja nyt mä esittelen nyt vasta. Esittelen, mitä 4. vihkossa on. Siis
Mun ensimmäinen akatemiassa oleva opettaja oli Sevcikin oppilas. Ja häneltä mä oon saanut semmoisen erittäin vahvan pohjan Fleshiin, Sevcikin, Shradikiin ja näihin sen hetken opettajiin ja viulumestareihin. Ja tämä viulukoulu 4 sisältää alkeet tai ensimmäiset aiheet kaikista näistä sormiharjoituksista, jousiharjoituksista, asemanvaihtoharjoituksista, jopa Fleshin ensimmäisen rivin, eli C-duuri yhdellä kielellä 1 oktaavi. Tämä on täynnä niitä harjoittelutapoja ja niiden ohjausta niihin harjoitteluihin. Tässä on myös vibraaton harjoittelua ja käyttämistä, laaja otos uusia genrejä. Sitten tässä on 12 sovitusta 4 viululle tai viuluryhmälle suomalaisista kansanlauluista Oskar Merikannon mukaan, jotka on soitintanut, tai niin kuin hän itse sanoo, sommitellut Mauri Saarikoski. Mutta tärkein tässä vihkossa on juuri tämä äsken esittelemäni harjoitusohje, jotka käsittelevät eri aiheita myös, jousen jakamista ja muutakin. Tässä on myös harjoitusohjeita sellaisiin kappaleisiin, joita ei ole tässä vihkossa, semmoisiin yleisempiin tässä vaiheessa soitettaviin teoksiin. Noin. Ja nyt tulee sitten, mä näytän vielä yhden jutun, jota mä en pystynyt näyttämään sillä hetkellä, kun se oli kohdassa, koska silloin mä en ollut täällä näkyvillä itse. Mutta mä näytän nyt yhden aukeaman 6-vuotiaan Ansan vihkosta, Ainan vihkosta. Hän on siis täyttänyt nämä harjoittelusivut. Niin tästä näette esimerkin, miltä näyttää, kun Aina on harjoitellut tätä sivua. Noin, ja nyt me menen vielä kerran sinne videosivulle, koska nyt tulee viimeiset soittonäytteet. No.
No niin, nyt olen taas täällä. Tämä oli siis... No niin, nyt olen taas täällä. Tämä oli sävelletty alun perin, kun esikoispoikani harjoitteli matalan ja korkean kakkosen soittamista viululla. Ja tässä teoksessa oli myöskin aiheita vapaille kielille, pelkille soinnuille, sitten oli orkesterisäästykselle. Tämän voi soittaa myös ilman pianoa. Ja sitten oli myöskin pieni puoli-improvisoitu soolomahdollisuus. Tässä oli nyt tämä minun esitelmäni suomalaisesta viulukoulusta. Ja nyt otan oikein mielelläni vastaan kysymyksiä, kerron mielelläni lisää. Kuuluuko minua, kun kaikki ovat niin hiljaa? Siellä, laitatko äänen päälle, Gesa? Näen, että yrität puhua. Kun ollaan Suomessa, itsekin olen kokenut, ihmiset eivät uskalta kysyä. Minä yritän. Se, aivan ihana. Kiitoksia Sirkka ja kiitoksia Päivit, että järjestätte tällaista. Aivan ihana ja onneksi olkoon sinulle, Sirkka. Montako vuotta sinä olet tehnyt tätä koulutusta? Kerro. Varmasti yli 10 vuotta. No, Maria Vermes itse asiassa sanoi minulle alun perin, että Sirkka, sinun pitäisi tehdä viulukoulu. Ja tämä tapahtui jo siis 30 tai 35 vuotta sitten. Ja ensimmäiset kuvat mä tein silloin, mutta ne ei kylläkään ole tässä versiossa. Mutta sitten elämä otti vallan ja tuli kaikenlaisia muita ruuhkavuosia, niin sitten se siirtyi. Mutta tämä nyt julkaistiin sitten ensimmäinen vihko ensimmäisen kerran vuonna 2017. Mutta tietenkin mä olin niistä monisteista opettanut jo monta vuotta sitä ennen. Ja mulla oli semmoinen suuri onni, että vuonna 2017 mä sitten syksyllä menin Unkariin ja näytin tätä Maria Vermesille 3 kuukautta ennen kuin hän nukkui pois. Se on liikuttava, ja minäkin olin samaan aikoina Marian luona. Olet ihana, kun se kerrot opettajan nimi, mutta sitten toinen nimi, että olet sanonut Anja Ignatius, eikö? Ei, se on Flash, koska Anja oli Shevchikin oppilas. Ei, mä olin Henrik Botvain oppilas. Ai joo, mutta sä sanoit, että hän oli Flashin tai joku... Hän oli Shevchikin oppilas. Shevchikin oppilas. Henrik Botvain. Uskomatonta, koska hän oli niin paljon nuorempi kuitenkin. Hän oli meidän mun ikäinen. Että... Sen mä jostain luin. Mä en ole siis häneltä kuullut sitä. Aha. Mä oon lukenut sen netistä. Minä luulen, että Henrik oli Shevchikin lapsenlapsi. Koska voi olla. Ei voinut olla. Henrik on syntynyt 35-36. 27. Oliko se 27? No sitten vielä voi olla. Kyllä. Koska se Anja Ignatius myös oli Shevchikin oppilas. Kiitoksia, että sanot hänen nimensäkin, koska hän on tehnyt erittäin hienoa työtä Suomessa. Ja sitten oli liikuttava, kun sä sanot se pikku Olgasta, ja se Olgan kuvakin oli siellä. Ja se oikein. Kuinka vanha nyt on, tai Olga nyt? 17. 17, ja nyt on Päivitin oppilas. Joo. Joo, kiitoksia paljon. Tällaisia webinaaria pitäisi tehdä paljon. Ja Sirkka, sä olet mahtavasti tehnyt. Minä en olisi pystynyt kotoa tehdä näitä vaihtoja. Se on hirvittävän hermostuttava. Joo. Ja sitten välillä olen nähnyt joku, joka käveli kädelle, koska jalat olivat ylhäällä se kuvaruutussa. Että sekin oli melkoinen yllätys, että mikä viulusoitossa joku soittaa vielä käsi. Oletko nähneet sitä kuvaa? Koko ajan siellä saappaat olivat ylhäällä. Ja. Mutta kiitoksia oikein paljon ja eteenpäin ja me kaikkia hyvät toivomme. Kiitos kun tulit kuuntelemaan. Terveiset jokaisella, joka oli täällä. Pirjo, Sari, Tiina, Anna, Kirsi-Maija, Terhi, kaikille terveiset oikein. Kiitos.
Joo, mäkin haluan kyllä tähän väliin, en tiedä onko siellä jonossa muita odottamassa puheenvuoroa, mutta kiittää Sirkka tästä esityksestä ja tuli semmoinen niin kuin aito mielenkiinto avata näitä kirjoja. Olisit voinut ehkä vähän selatakin niitä sitten, mutta toisaalta se jää nyt meidän tehtäväksemme sitten katsoa tarkempaa. Mutta tuli semmoinen ajatus juuri, että siellä on todella paljon hyvää ja ennen kaikkea ne on esitetty sillä tavalla systemaattisesti, että voin kuvitella, että pedagogit voivat niitä käyttää niin kuin ihan oikeasti siinä. Me tarvitaan tätä ohjelmistoa näihin ensimmäisiin vuosiin. Sitä ei ole koskaan liikaa ja nimenomaan sellaista ohjelmistoa, jossa on huomioitu asemat ja sormien asettelut ja no, kaikki tämä, mitä te tiedätte paremmin kuin minä, että miten ihan vasta-alkajia ja näitä ensimmäisiä vuosia, miten niissä edetään. Mä aina itse sanon, että mä tiedän jonkun verran lasten opettamisesta, mutta kun en ole koskaan aloittanut ihan alusta, niin minulla on suuri kunnioitus kaikkia teitä kohtaan, jotka teette tämän kaikista tärkeimmän ja suurimman työn, että jotenkin ymmärrän kyllä, miten valtava asia on saada tätä ohjelmistoa, materiaalia käyttöön, joka auttaa näissä vaikeissa, vaativissa ja vastuullisissa vuosissa. Että kiitos. Kiitos. Olisiko siellä kysymyksiä rohkeasti vain? Mä voisin kysyä vielä, kiitos kauheasti Sirkka tosi hienosta esittelystä ja hienoista kirjoista. Ja olisin kysynyt niistä, mihin mä en ole ehtinyt vielä perehtyä näihin muhakirjoihin. Eli siellä on mun mielestä, onko sulla niinku alkava ja jatkava viulussa esimerkiksi? Niin mitä ne sisältää? Osaatko sille nopeasti sanoa? Joo, siis alkava ja jatkava yhdessä sisältää ykkös-PO-materiaalin. Se, mitä ainakin Espoon musiikkiopistossa oletetaan. Että se on, se on 2-vuotinen oppiaine emossa, koska se on yhdistetty yhteissoittoon. Niin puolet ajasta menee muhaan ja puolet ajasta yhteissoittoon. Sen takia se kestää 2 vuotta. Mutta se materiaali on 1 vuodelle. Se pelkkä muhamateriaali siinä 2 kirjassa olisi syksylle ja keväälle. Ja se etenee siis intervalleihin 2 etumerkkiin sävellajeissa, solfadiktaatit, solfa sekä rytmi että melodiasanelut, kaikki solfalaulut, nuotit tulee tutuiksi. Se vastaa ihan sitä, mitä muhassa opetetaan. Et mä oon sen tarkistuttanut muhaopettajilla, monillakin. Mutta siitähän tulee oma esitelmä nyt SJO-päiville, koska sitä onnekseni toivottiin siellä palautelomakkeissa. Niin sitten mä saan esitellä sen ihan pelkästään siellä. Hienoa, kiitos. Vielä on aikaa tilaa kysymyksille, olkaa hyvä. Anteeksi, mä vielä varmistan se SJO-päivän esitelmä, niin tuleeko niistä videoita, kun mä en valitettavasti pääse paikalle, mä oon Ylivieskassa silloin? Ei tuu. Me ollaan tehty semmoinen tavallaan päätös, että vain vuosikokous videoidaan. Joo, no sit pitää vaan haastatella ihmisiä. Kiitos. Niin. Vielä kerron mielelläni. Olenhan lempiaiheeni äärellä. Voisiko kertoa jotain siitä, millä tavalla kohtaat oppilaan, joka tulee ensimmäiselle soittotunnille ja ne ensimmäiset viikot? Jotain, mikä on jäänyt sulle mieleen tärkeänä ohjenuorana ajatuksena? No siinä aluksi täytyy hyvin kuunnella lasta ja perhettä. Että tietysti nyt kun mä oon opettanut, nyt tulee täyteen tässä kuussa 50 vuotta, niin mä oon siinä vähän rohkaistunutkin, mutta aluksi mä olin kauhean arka siinä. Mutta että tavallaan yritän kertoa sille perheelle, että tämä on yhteistyötä, että se kotiharjoittelu on se
kaiken A ja O. Mutta mä teen sen tietysti hirveän hienovaraisesti, koska eihän se ihan alussa se kotiharjoittelu vielä niin jotenkin intensiivistä ole. Että mä sanoisin näin, että se on sen 10 tunnin jälkeen tai 15 tunnin jälkeen mä alan niin kuin pyytää sitä, että soittakaa myös kotona. Siihen asti se on vaan pelkästään, että taputetaan rytmejä ja sanotaan, opiskellaan ne sanat ulkoa ja tehdään ne piirustustehtävät. Mutta että siinä on myöskin se tietty semmoinen, kun lapsen on omalla tavallaan pakko koskea, koska ei niitä muuten saa niitä jousta ja viulua siihen käsiin, niin sitten tavallaan semmoinen tietynlainen fyysinen tutustuminen rauhallisesti, että ei heti tartu kiinni jostain, tempase kättä tai jotain, vaan hyvin niin kuin varovasti tullaan sen lapsen lähelle. Että sitten lopulta se lapsi tottuu, jotkut tottuu heti, mutta joillekin se kestää vähän, että saa koskea. Tietenkin mä kosken siis villapaidan läpi, tai että mä en hirveän äkkiä lähde koskea ihan iholle. Mutta sitten vähitellen on pakko koskea ihan joka paikkaan ja varovasti. Että se on se semmoinen tietty fyysinen läheisyys, koska tuommoinen 4-vuotiaskin, joka tuossa videolla soitti, niin kyllähän se tuossa melkein sylissä on. Se on tuossa melkein polvien korkeudella, että kyllä se on hyvin lähellä. Ja sitten se, mitä mä oikein paljon itse ajattelen, on se tunnin kulku, että sitä lasta ei saa niin kuin liian pitkään pitää samassa aiheessa, vaan sen tunnin täytyy jouhevasti kulkea, että ensin vähän laitetaan viulua ja sitten vähän taputetaan ja sitten vähän jumpataan ja sitten laitetaan vähän kynää käteen jouseen ja sitten taas vähän viulua ja sitten lauletaan. Että se tapahtuu silleen niin kuin rytmitetysti, mutta silleen, että mä katson, että vähän yritän katsoa, että vähän ennen kuin se lapsi väsyy, niin mä osaan lopettaa, enkä innostu liikaa. Mutta mä sanoisin kyllä, että se läheisyys ja semmoinen yhteisen tilan tuntu ja sitten se perheen, että jos ne ei tule tunnille, ne vanhemmat ei tarvitse tulla tunnille, saa tulla tunnille. Mutta jos ne ei tule tunnille, niin aina tunnin lopuksi mä kerron, mitä me on tehty, että ne tietää, mitä mä oon tehnyt. Ja sitten mä teen aika paljon videoita, että mä soitan malliksi tai näytän malliksi. Lyhyitä videoita WhatsAppissa lähetän, että säästyksistä joskus, että voivat soittaa kotona säästyksen kanssa ja sitten, että näin sen jousi pitäisi panna käteen tai nyt sun lapsellasi on hyvin jousi, tässä on malli, että näin aina lähtekää. Että mä aika paljon teen niitä videoita. Oliko siinä kattava? Mä vielä mietin näitä lastenlaulujen niin kuin aihepiirejä. Se on aivan ihana tosiaankin hyödyntää kansanlaulut ja sitten tämmöinen niin kuin eläimet. Ja itsekin muistan semmoisen kissalaulun, jonka Tatjana oli löytänyt suomalaisen kissalaulun, miten mä niin kuin itkin, kun se kokki joi sen kissan kermat ja sitten se sanoi, että miau. Ja sillä harjoiteltiin sitä pientä asemanvaihtoa. Mutta niin kuin se, että ne jää lapselle mieleen ja se auttaa siinä sitten eteenpäin. Ja voin kyllä sanoa, että yhtä lailla, tai mä niin kuin näen Olgassa sen, että nyt kun hän on mulla, että siellä on niin kuin semmoista valmiudet kehitetty. Hän on lahjakas tyttö, nuori nainen muutenkin, mutta kyllä se, mitä siellä alussa voidaan tehdä, niin se on se, missä niin kuin se siemen kylvetään maahan. Mä voin kertoa Olgasta hauskan jutun, kun me soitettiin jotain, mitähän me soitettiin, jotain barokkia, tai oikein hienoa teosta jo. Sitten mä kysyin, että no minkäs tunnelma sä tähän haluaisit, niin sitten se Olga sanoi, että tässä olisi just hyvät ne tunnelmat, mitkä oli siinä karkkikaupassa. Ja se karkkikaupa on yksi ykkösvihkon laulu. Ja siinä oli ne 2 eri tunnelmaa, oli duuri ja molli ja duuri. Ja sitten oli vielä duurissa oli vielä eri tunnelma. Ne on hyvät tunnelmat tähän barokkiin. Näin opitaan
tulkitsemisen alkeita heti sieltä ensimmäistä tunnessa lähtien. Ihana. Mutta me tosiaan päästään tutustumaan tähän materiaaliin. Toivon mukaan mahdollisimman moni pääsee Kotkan päiville ja seuraaviin, mitä voidaan järjestää sitten tulevan vuoden aikana. Kello alkaa olla hieman yli 11, mutta jos jollain vielä olisi kysymys Sirkalle, niin nyt olisi vielä mahdollisuus, mutta onko sulla Sirkka tai vielä tähän loppuun sanoa? Tavataan Kotkan päivillä. Tapaamme siellä sitten innolla. Kiitos, lämmin kiitos tästä ja hei kaikille. Kiitos Geesa, kun olit mukana. Kiitos.